Father in heaven, in Jesus' name we thank you. Ancient of this, we glorify your name once again. Thank you for the privilege to be able to stand before you. Holy Spirit of God, we depend on you. And we ask that you please take control in the name of Jesus Christ. Speak through us and speak to us in the name of Jesus Christ. We pray that your words will find us, break us, and remold us to what you want us to be. And at the end, every honor, glory, and adoration will be given to you. That nobody will go back the same way they have come. That there will have been a change and transformation. Thank you, Ancient of Days. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Okay. Till yesterday night, Eilisiltaan mennessä I was thinking of what to share with you today. eilisiltaan asti mietin, että mitä jakaisin tänään teille. And I guess I was so tired that I could not think of anything. Ja tuntuu, että olin niin väsynyt, että en pystynyt ajattelemaan mitään. So I went to bed around, I think around 1 o'clock or a bit after 1 in the morning. Menin nukkumaan siinä 1 aamuyöstä. So I said to myself that I need to just rest. And then when I wake up, I will have a fresh mind, then I'll be able to think. Ja ajattelin, että nyt täytyy vaan levätä ja sitten kun aamulla herään, niin sitten on tuoreet ajatukset ja voin ajatella taas. So when I got up this morning, I was asking, what could I give to your people today? Ja tänä aamuna kun heräsin, niin ajattelin, että mitä voisin jakaa teille tänään. Then I was thinking of yesterday, what happened yesterday. Ja siinä sitten ajattelin, että mitä tapahtui eilen. And then it was impressed upon my heart to this topic of the benefit of evangelism. Ja sitten sain sydämelleni ajatuksen siitä, että mitkä ovat evankelioinnin hyödyt. Evangelism, we know that, or soul winning, okay, it is the heartbeat of Jesus Christ. Ja evankeliointi tai sielujen voittaminen, se on Jeesuksen sydämen lyönti. After we have accepted Jesus Christ as our Lord and Savior, Sen jälkeen, kun olemme vastaanottaneet Jeesuksen Herraksi ja pelastajaksemme, we have a mandate to also bring others. meillä on mandaatti tuoda Jeesuksen luo myös muita. To Jesus. Jeesuksen luo. And it is because we individually, we are expected to be productive. Ja odotus on, että me ollaan hedelmällisiä. I want to liken this to, do you remember the story of those that were given talents? Ja muistatteko kertomuksen, missä isäntä jakoi talentteja? The God that we serve, he is like a businessman. Ja Jumala, ketä me palvellaan, on kuin liikemies. And we know that there is no one that has a company that does not want to make profit. Ja tiedetään, että kuka tahansa, kenellä on tämmöinen yritys, niin hän haluaa siitä voittoa. Every business person wants to double or to multiply their resources. Ja jokainen liikemies haluaa moninkertaistaa heidän tuottonsa. The same thing with God. If you also remember, in the beginning he said, be fruitful, multiply. It is part, even for us, we are to be fruitful
multiply and replenish. Ja kuten muistatte, niin siellä Raamatun alussa Jumala sanoi, että Replenish. Lisääntykää ja täyttäkää maa. Ja englanniksi se on, että moninkertaistukaa. Ja tämä on niin jo sieltä alusta asti ollut semmoinen asia, mitä Jumala haluaa. So God expects us to be productive in the area of soul winning as well. Ja Jumala haluaa, että me ollaan tuottelijaita, tuottoisia myös tässä sielujen voittamisen alueella. And soul winning, when it becomes a habit, Ja kun sielujen voittamisesta tulee tapa, then there are benefits when it becomes a habit. ja silloin siitä tulee myös hyötyjä silloin, kun siitä tulee tapa. I put emphasis on habit because sometimes we think that soul winning it is when there is an event. Ja haluan korostaa tätä sanaa tapa, koska usein ajatellaan, että sielun voittamisessa on kyse jostain tämmöisestä erityisestä tapahtumista tai mitä järjestetään. Because like yesterday, some people think that the time when I have to go and do one-to-one, it is when we have special events. Ja niin kuin eilen, niin jotkut saattaa ajatella, että silloin kun menen evankelioimaan henkilökohtaisesti jotain, niin on silloin kun meillä on tämmöinen evankelioimistapahtuma. Okay, so soul winning or evangelism is something that we need to embrace, and it has to be part of us. Ja sielujen voittaminen ja evankeliointi on semmoinen, jota meidän täytyy niin kuin, syleillä, että se on osa meitä. Now I'm going to list the benefits of soul winning. Ja nyt haluan luetella hyödyt, jota on tästä evankelioimisesta ja sielujen voittamisesta. Benefit number 1. Hyöty numero 1. Soul winning or evangelism, it helps us to develop communication skills on a personal level. Tämä evankeliointi auttaa meitä kehittämään meidän kommunikointikykyjä henkilökohtaisella tasolla. You know how, I don't know if you remember the first time you had to witness to someone. Was it easy for you? Was it straightforward? Muistatko, kun ensimmäisen kerran joudut todistamaan jollekin, oliko se helppoa vai? When I gave my life to Christ, I remember there was a time that I was asked to preach. Kun annoin elämäni Jeesukselle, niin muistan, että tuli hetki, jolloin minua pyydettiin puhumaan. I was prepared by somebody for this, to be able to do this. I was quite young at that time. Olin aika nuori silloin ja minua valmistettiin tähän, sain apua siihen. And then I was put in front of people like this. Ja sitten minut asetettiin sinne ihmisten eteen, niin kuin tässä nyt. And I was looking at them like you were looking at each other. They were looking at me, start preaching, start teaching. And I was just looking. I froze. Ja minä jäädyin siinä hetkessä. Katsoin heitä ja he katsoivat minua, että aloitan nyt opettamaan. Why? Because I was so shy. Ja miksi näin? No siksi, koska olin niin ujo. I have never been put in front of people before. Koskaan aikaisemmin mua ei oltu laitettu ihmisten eteen. Soul winning then helped me to overcome shyness. Ja sielujen voittaminen auttoi minua pääsemään yli ujoudestani. That later on in life I became a salesperson. Myöhemmin elämässäni minusta tuli sitten myyntimies. That I talk to people on the street, anywhere I knock on doors, I was doing all that. I overcame my shyness.
shyness. Ja puhuin ihmisille kadulla ja kouluttelin hovia ja pääsin yli tästä ujoudestani. Soul winning taught me how to interact Ja with people. sielujen voittaminen auttoi minua puhumaan ihmisten kanssa. It was not easy in the beginning, Mutta se ei ollut helppoa aluksi. but when it became a habit for me that I was going out, we were being sent out, going out. This was way back in Nigeria, going out 2 by 2. After a while, I noticed that things changed, that I changed. What I couldn't do before, I was doing. Ja tämä tapahtui kotona Nigeriassa ja meidät lähetettiin aina kaksistaan evankelioimaan ja uudestaan ja sitten huomasin, että jotain muuttui. That is benefit number 1. Benefit number 2. Tämä oli ensimmäinen etu, mitä tästä tulee, ja sitten nyt tulee toinen hyöty. Soul winning will help you to understand the Word of God. Ja sielujen voittaminen auttaa sinua ymmärtämään Jumalan sanaa. Why do I say this? Because if you do not know the Word of God, you will not be able to go out to tell anybody about Christ whom you don't know. Ja miksi näin? No, koska et voi mennä kertomaan kenellekään Jeesuksesta, jos et ymmärrä Jumalan sanaa. If we read the book of 2 Timothy. Ja luetaan täältä nyt toisesta Timoteuskirjasta. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Ja tää luku 2 ja 15. 2 Timothy 2:15 says, "Study to show thyself approved unto God." Suomalainen käännös sanoo, että pyri osoittautumaan Jumalan edessä koetuksen kestäväksi työntekijäksi. Englanninkielinen käännös sanoo, että opiskele. It says, "A workman that needed not to be ashamed, Ja sanoo, että työntekijäksi, joka kestää koetuksen. rightly dividing the word of truth." Jonka ei tarvitse hävetä työtään ja joka jakaa totuuden sanaa oikein. When you have a habit of evangelizing, it helps you to be grounded in the Word of God. Kun sinulla tulee tapa, että evankelioit ihmisiä, niin se auttaa myös juurtumaan Jumalan sanaan. That is benefit number 2. Se on hyöty numero 2. Benefit number 3. Ja sitten hyöty numero 3. Soul winning helps us, it helps you and me to understand how to deal with difficult questions. Ja sielun voittaminen auttaa meitä myös kohtaamaan vaikeita kysymyksiä ja kuinka kohdata niitä. I remember there was a time I went out with someone to preach. Muistan ajan, jolloin menin erään toisen henkilön kanssa saarnaamaan. And then I was left alone by my partner to be witnessing to somebody. Ja jäin siinä sitten yhdessä tilanteessa yksin todistamaan ihmisille. So, according to my ability, to my limitation at that time, I noticed that there was a question that was beyond me. For me, I have, deposited everything that I knew. And then there was this question that this man asked me. Ja johtuen tämmöistä rajoituksistani tai kyvyistäni siinä vaiheessa, niin huomasin, että siellä oli semmoinen kysymys, johon en osannut vastata. I could not answer the question because I had no answer for it. En pystynyt vastaamaan siihen, koska minulla ei ollut vastausta. So I had to call on somebody. Ja minun täytyy sitten soittaa tai kutsua. So then, when the person then gave the response, I gained knowledge there. Ja kun sitten kuulin vastauksen tältä toiselta henkilöltä, niin minun ymmärrykseni ja tietoni lisääntyi. Remember, the word of God says that iron sharpeneth iron. Ja Jumalan sana sanoo, että rauta hioo rautaa. So that is soul winning. That is benefit number. Is it number 3? Number 3. Ja tämä oli sitten etu numero 3.
So, benefit number 4. And also, sorry, before benefit number 4, I want to also point out that when you encounter difficult questions, haluaisin korostaa vielä ennen kuin mennään neloskohtaan, että kun kohtaa tämmöisiä vaikeita kysymyksiä, and you, after some time, you realize that this also helps you to deepen your own faith. Niin jonkin ajan kuluttua ymmärrät, että tämä myös auttaa sinua syventämään omaa uskoasi. Another benefit number 4, shall we put it benefit number 4, is that soul winning, it helps you and me to, now this is for the church, not personal now. You know, when you have ministered to somebody, new and the person has given his life to Christ and is now in the church, that person is a blessing to the church. Ja hyöty tai etu numero 4 on sitten seurakunnalle, eli ei sinulle henkilökohtaisesti, vaan seurakunnalle. Kun olet todistanut ja voittanut jonkun henkilön Kristukselle, niin se hyödyttää myös seurakuntaa. Okay, I will break it down like this. Yesterday at my house, there was a family that came to visit us in the evening. Eilen perhe tuli tapaamaan meitä, tai tuli kylään meille kotiin. Then we were talking about cars. Ja puhuimme siinä autoista. And he said that he takes his car to somebody that we know in the church, member of the church, that we never knew that is a mechanic. Ja hän kertoi, että hän vie autonsa tämmöiselle korjaajalle tai mekaanikolle, joka on meidän seurakunnassa, ja en koskaan tiennyt, että tämä henkilö on mekaanikko. And he told us that this brother charges him so less, minimal. And we were like, wow, and we never knew that he's a mechanic. Ja hän kertoi, että tämä veli, joka on veli seurakunnasta, joka on mekaanikko, että hän laskuttaa tosi vähän, ja me ei koskaan tiedetty, että tämä veli seurakunnasta oli mekaanikko. So I said within my wife was telling me that, oh, that's good to, because sometimes I do work on the car myself. Ja vaimoni sanoi, että tämä on hyvä tieto, ja minä joskus korjaan autoa myös itsekin. Because I spent 3 years studying automobile. Koska vietin 3 vuotta opiskelen autoja. But I am a mechanic without tools. Mutta olen mekaanikko, jolla ei ole työkaluja. So I have limitations. There are certain things that I cannot go into because I do not have the tools. Ja joten minulla on nämä rajoitukset ja tiettyjä asioita en voi tehdä, koska minulla ei ole työkaluja siihen. So it is a blessing knowing that there is a member of the church that is a mechanic. Ja on siunaus tietää, että siellä meidän seurakunnassa on sitten henkilö, joka on autonkorjaaja. Benefit number 5. Okay. Ja sitten hyöty tai etu numero 5. Soul winning, it helps us to build immunity against disappointments. Ja sielun voittaminen auttaa meitä myös saamaan tai kasvattamaan immuniteetin pettymyksiä kohtaan. I know that some people, when they give drugs, they offer drugs to people and they refuse, they feel bad. I don't know if it has happened to you. I can write a book about this. It has happened to me. We feel bad because, we feel like we're rejected. En tiedä, oletteko kokenut tätä, mutta jos me osoittaa meidän luottamusta jotain henkilöä kohtaan, niin hän niin kuin kieltäytyy siitä, niin meistä tuntuu pahalta ja me koetaan, että meidät on niin kuin, hylätty tai niin, ei otettu vastaan. Let's remember that Christ already pre-warned us. Muistetaan, että Kristus varoitti meitä jo etukäteen. He already told us that we will face rejection. Ja hän jo etukäteen kertoi, että me koetaan
tullaan kokemaan hylkäämistä. Let's read the book of John, chapter 15, verse 18 to 20. Somebody could please. Luetaan Johanneksen evankeliumista John 15, verses 15 18 to 20. jakeet 18-20. If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belonged to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. Remember what I told you. A servant is not greater than his master. If they persecuted me, they will persecute you also. If they obeyed my teaching, they will obey yours also. Amen. Amen. Jos maailma vihaa teitä, tietäkää, että se on vihannut minua ennen teitä. Jos te olisitte maailmasta, se rakastaisi omaansa, mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma vihaa teitä. Muistakaa, mitä sanoin teille, ei palvelija ole Herransa suurempi. Jos ihmiset ovat vainonneet teitä, vainonneet minua, he vainoavat teitäkin. Jos he ovat noudattaneet minun sanaani, he noudattavat myös teidän sanaani. Amen. So we can see this benefit so that next time, if someone say no, you don't feel bad. Ja tästä on se hyöty, että jos seuraavan kerran joku sanoo teille ei, niin se ei tunnu pahalta teistä. Especially when it has become a habit for you. Varsinkin jos tästä on tullut tapa. You stop to put importance to it. That it's okay. This one says no problem. You go to the next person. Siitä ei tule tärkeää, niin kuin sen merkitys ei korostu. Jos tämä sanoo ei, niin se on ok ja menen seuraavan henkilön puheelle. Now we go to benefit number 6. Is it number 6? Okay. Ja nyt sitten hyöty numero 6. It helps us to grow our love for God and our neighbors. Ja tämä kasvattaa meidän rakkautta Herraa kohtaan ja myös meidän lähimmäisiämme kohtaan. You know how it feels when you obey your parents. When you are given some task to do and you do it, you feel fulfilled because you know that you have pleased your parents. Yes or no? That is how it is. When we go out, you remember that Christ, he said, if you love me, obey my commandments. So when we are... Eli jos me koetaan täyttymystä, jos meille on annettu joku tehtävä ja sitten me teemme sen, vaikka niin kuin meidän vanhemmat antaa meille joku tehtävän tehdä, ja sitten me teemme, niin me koetaan täyttymystä siitä. Okay, so we want to please our master. Haluamme miellyttää meidän Herramme. And that when soul winning has become a habit, then we find it easy. And we know... Kun sielujen voittamisesta on tullut tapa, niin me koetaan, että siitä on tullut myös helppoa. And we know that we are pleasing our master. Ja me tiedetään, että me miellytetään meidän Herraamme. Let's read the book of Mark. Luetaan Markuksen evankeliumista. Chapter 12. Mark 12, verse 28 to 31. Luku 12 ja jakeesta 28 31. jakeeseen. Okay, anyone that is there, please read. Mark 12, 28 to 31. Praise God. Hallelujah. And one of the scribes came, and having heard them reasoning together, and perceiving that he had answered them well, asked him, which is the first commandment of all?
second is like, namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. Praise God. Muuan kirjanoppinut oli kuullut heidän väittelynsä ja havainnut Jeesuksen vastanneen hyvin. Hän tuli nyt Jeesuksen luo ja kysyi häneltä, mikä on tärkein kaikista käskyistä. Jeesus vastasi, ensimmäinen on tämä, kuule Israel, Herra, meidän Jumalamme, Herra on yksi. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi ja kaikella voimallasi. Toinen on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ei ole näitä suurempaa käskyä. Amen. So from the passage that was read now, we can see that we need to love God. Tästä Raamatun paikasta me nähdään, että meidän tulee rakastaa Jumalaa. And we need to love our neighbors, right? Ja meidän täytyy rakastaa meidän lähimmäistämme, eikö niin? So, soul winning that has become a habit will not allow us to leave our neighbors and not pay attention to their salvation. Kun sielun voittamisesta tulee meille tapa, niin me ei voida jättää huomioimatta meidän lähimmäisiämme ja olla kiinnostumatta heidän sielunsa tilasta. Amen. That's benefit number 6, was it? Tämä oli hyöty numero 6. We go to benefit number 7. Ja nyt sitten tulee hyöty numero 7. Timekeeper, how are we with time? Are we good? Not that good. Okay. Benefit number 7, soul winning helps us to overcome shame. Hyöty numero 7, sielujen voittaminen auttaa meitä ylipääsemään häpeästä. Paul said in the book of Romans, chapter 1, verse 16. Paavali kirjoitti roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa jakeessa 6. He said that, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Then he said, to the Jew first and also to the Greek. Paavali kirjoitti, että minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima ja juutalaisille ensin ja sitten pakanoille. Jumalan voima pelastukseksi. So, it shows that soul winning that has become a habit drives away shame. Ja tämä osoittaa, että tämmöinen evankeliointi tai sielun voittaminen, josta on tullut tapa, niin se ajaa pois häpeän. So when I want to avoid evangelizing, kun haluan vältellä evankeliointia, when I feel ashamed to evangelize, kun olen häpeissäni evankelioimisesta tai jakakseni evankeliumia, it means that I am not releasing myself to the help of the Holy Spirit. Ja se tarkoittaa, että en niin vapauta itseäni Pyhän Hengen autettavaksi. And it also means that my love for God is not complete. I don't really love Him completely. Ja se osoittaa myös, että minun rakkauteni Jumalaa kohtaan ei ole täydellistä. Because the Bible says that perfect love casts out fear, right? Raamattu sanoo, että täydellisessä rakkaudessa ei ole pelkoa. Christ said, if you love me, ja Kristus sanoi, että jos rakastatte minua, obey my commandment. Noudattakaa käskyjä. Amen? Let's also read the book of 2 Timothy chapter 1 verses 7 to 8. 2 Timothy chapter 1 verses 7 and 8. Toinen Timoteuskirja chapter 1, ensimmäinen luku ja jakeesta 7. Anybody, to read please. For the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. Amen. So do not be ashamed of the testimony about our Lord or of me, his prisoner. Rather, join me in suffering for the gospel by the power of God. Amen.
Amen. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua hänen 7. tekestä. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen hengen. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua hänen vankiaan, vaan kärsi kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa. Amen. Another benefit that just came now when this verse was being read was the suffering part. Ja yksi tällainen hyöty, mikä on tästä, niin koskee kärsimystä. Perpetual, or when you do evangelism, when it is part of you, it helps you to not to be afraid of suffering for Christ. Ja kun evankeliumista tulee tapa ja osa sinua, niin et pelkää kärsiä Kristuksen tähden. It helps us to not to. It brings us to a state where we do not. Our life will not mean anything to us anymore. That some of us we are afraid. I don't want to go here because they are persecuting Christians there. We want to avoid where Christians are being persecuted. We want to avoid persecution. Ja me halutaan tai ehkä luonnostaan vältellä kärsimystä ja vainoa, mutta kun evankeliumista tulee osa meitä, niin me ei välitetä siitä. Amen. Then I think it's number 9 now, is it? Yeah, I think But you added one, so yeah. now. Okei, nyt oli hyöty numero So now number 9. 9. Benefit number 9. I think this is the last one. Tämä on The last one, viimeinen. number 9. It says we have a crown for soul winning. Do you know there's a crown for soul winning? Tiesitkö, että meitä odottaa kruunu sielujen voittamisesta? It is the crown of rejoicing. Ja iloitsemisen kruunu. Let's read the book of 1 Thessalonians chapter 2 verses 19 and 20. 1 Thessalonians Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje chapter 2 ja luku 2 verses 19 and 20. ja jakeet 19 ja 20. Okay. Somebody there? 19 and 20 says, "For what is our hope, our joy, our crown of rejoicing, are not given ye in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming, for ye are our glory and joy." Amen. Kuka on meidän toivomme tai ilomme tai kerskauksemme kruunu Herramme Jeesuksen edessä hänen tulemuksessaan, ellette te, tehän olette meidän kunniamme ja ilomme. We can see that there is a reward for soul winning. Me voidaan nähdä, että siitä on olemassa palkkio. Sielujen voittamisesta on olemassa palkkio. Who wants this reward? Kuka haluaa tämän palkkion? Okay, well, somebody wants it. Okay, another one. Okay. Okay, you want the reward. Okay. Then there is only one thing to do. Jos haluat tämän palkkion, niin on vain yksi asia, mitä tulee tehdä. You need to embrace soul winning. Sun täytyy halata tätä sielujen voittamista. We need to indulge in soul winning. Ja meidän täytyy ryhtyä ja tähän sielujen voittamiseen. Remember that people that are doing sports, Muistetaan, että ihmiset, jotka harrastaa urheilua, the athletes, they run, for example, those people that run, they run to get a prize. niin vaikka nyt juoksukilpailussa, niin urheilijat juoksee voittaakseen palkinnon. Even though the prize that they want to get, they are corruptible prizes. Siitä huolimatta, että se palkinto, mitä he tavoittelee, niin se on tämmöinen tällaista niin kuin ajallista tai se. Niin. They train, they discipline themselves. He harjoittelevat ja käyttävät paljon itsekuria harjoitellakseen. For something that is corruptible. Jotain semmoista kohtaan,
But for us, we have incorruptible crowns. Mutta meillä on katoamattomat kruunut. So we also need to learn from them by training ourselves. Ja meidän täytyy oppia näiltä urheilijoilta, jotta mekin voidaan valmentaa ja harjoittaa itseämme. Okay, I know that I don't really feel like going out to preach the gospel. But because Christ said, if you love me, obey my commandments. Ja voi olla, että no musta nyt ei just tunnu siltä, että mä haluaisin mennä evankeliumiin ketään, mutta muista, että Kristus sanoi, että kun te noudatatte minun käskyjämme, te rakastatte minua. In conclusion, Ja loppupäätelmä. somewhere in the Bible it says that he that winneth a soul is wise. Ja jossain kohti Raamattua sanotaan, että hän, joka voittaa sieluja, tai viisas voittaa sieluja. Let's read the book of Proverbs, chapter 30. Luetaan täältä sanalaskeen kirjasta Proverbs 30, verse 11. 30 ja jakeesta 30, verse 11. ja jakeesta 11. Praise God. Hallelujah. There is a generation that forsake their father and doth not bless their mother. So Proverbs 30, Ja 11. That's them for me, my spirit in. Now, 30? 30. Proverbs 30. 30. Yeah, that is, I also have the same. Okay. Hang on. You know what I wanted actually was he that save a soul is wise. Yes. Proverbs 11, verse It, 30. okay, I switch them. I like to switch sometimes. Proverbs 11:30. Which is, the fruit of the righteous is a tree of life, and the one who is wise saves lives. Amen. Eli tämä oli nyt sananlasku, luku 11 ja jae 30. Vanhurskaan hedelmä on elämän puu ja viisas voittaa sieluja. In another translation it says, he that saves a soul is wise. Toisessa käännöksessä sanotaan, että hän, joka voittaa sieluja, on viisas. So we can see that we also get wisdom from evangelism. Ja tästä voidaan nähdä, että me myös saadaan viisautta evankelioimisesta. Okay, as I said already in conclusion, we need to understand that we need the help of the Holy Spirit. Me tarvitaan Pyhän Hengen apua. Because evangelism or soul winning, it is the job of the Holy Spirit. Ja koska evankelioiminen tai evankeliointi on Pyhän Hengen tehtävä. We are only vessels that are being used. Me ollaan vain astioita, joita käytetään. That's why I said that we should not try to do the job of the Holy Spirit. He's the one that does it. Ja siksi haluan sanoa, että meidän ei tule tehdä sitä Pyhän Hengen työtä, mikä on Pyhän Hengen työtä. Maybe you might remember how long it took for you to say yes, Lord. Ja ehkä varmaan muistat, että kuinka kauan sinulla kesti sanoa kyllä, Herra. Maybe it wasn't the first time that someone preached to you that you accepted Christ. Ehkä se oli ensimmäinen kerta, kun sinä olit, tai kun kuulit evankeliumin ja otit sen heti vastaan. But the time came and you decided to say, Lord, I surrender. Tuli aika, jolloin sanoit, Herra, minä luovutan ja annan itseni. The Bible says in the book of Hebrews, chapter 4, verse 16. Hebrealaiskirjeessä 4. luvussa sanotaan jakeessa Hebrews 4, verse 16. 16. That says, let us boldly come unto the throne of grace, Käykäämme siis rohkeasti armon valtaistuimen eteen, that we may obtain mercy että saisimme laupeuden and find grace to help in the time of need. ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. The Holy Spirit is what we need Pyhä Henki on, mitä me tarvitaan, to help us. auttamaan meitä. So I would like you to just ask yourself, Haluaisin, että kysyt itseltäsi, how am I
when it comes to evangelism? Mikä on minun tilani, kun on kyse evankelioinnista? You don't have to answer me, Sun ei tarvitse vastata minulle, but I hope that from now on you will have a different perspective to soul winning. mutta toivon, että sinulla on nyt tästä lähtien erilainen näkökulma sielun voittamiseen. That it is not an occasional thing. It is not something we wait for when we have an event. Että se ei ole joku sellainen asia, jota odotetaan, että kunnes meillä on joku tapahtuma. Ask yourself, when was the last time I witnessed to someone? Kysy itseltäsi, että milloin viimeksi todistit jollekin. And I pray that as we surrender to the office of the Holy Spirit, that it will help us, it will transform our lives. Rukoilen, että kun me antaudumme Pyhän Hengen työlle, niin hän alkaa tehdä työtään meissä. Amen. Amen. Shall we rise up to pray? Nostaan ylös rukoilemaan. Our Father in heaven, in Jesus' name we thank you. Ancient of days, we adore you. King of kings, Lord of lords, we give you glory, we give you honor. And Lord, all adorations we give unto you. We thank you for yet another opportunity that you have given to us to be able to learn at your feet. Holy Spirit of God, we want to appreciate you for your presence. Thank you for the way, Lord, that you have broken down your words unto us. And Lord, we pray that you will please give us the grace that we will not only be hearers of your words, but the doers. The grace to do will be imparted in us in the name of Jesus Christ. Father, in those areas where we are having challenges, where we do shy away, we pray that you will help us, Holy Spirit. Give us boldness. Help us to be bold in you in the name of Jesus Christ. Help us to show that we truly love you. Help us to exhibit the love that we have for you. Thank you, Ancient of Days. In Jesus' name we pray.